Terve, tässä on Joni ja Jarkko. Me ollaan Blood and Hourglassista, katsotte Kaos TV:tä. Morjesta vaan kaikille Kaostinen katsojille ja lukijoille. Me ollaan täällä Onteroksissa Helsingissä tänään ja meillä on vieraana täällä Koutonen et Lahdenkauppi yhteystä nimeltä Blood and Hourglass. Morjesta ajat, mitä kuuluu? Terve, hyvää kuuluu. Kello jo aika paljon tähän aikaan illasta. Vähän väsyttää. Mutta ihan hyvää kuuluu. Levy tulee kohta pihalle ja sitä tässä jännitetään. Ja huomenna vähän musavideon kuvauksia. Ja vielä viimeiselle sinkulle olisi tarkoitus käydä vähän kameraa ränkyttelemässä. Mitenkä teidän kesä on muuten mennyt? No kiitos kysymästä. Kesä meni aika lämpimissä tunnelmissa ja pari keikkaakin käytiin soittaa Metallivuoressa ja Mikkelin Summerfestissä. Oli ihan kivaa kyllä pitkästä aikaa vähän käydä jorailemaan, että todella. Antoiko nuo keikat niin kuin energiaa? Anto ja seuraavana päivänä vähän ottikin energiaa, että siinä tietenkin vähän mehukattia tuli maisteltua juurikin tämän lämpimän kesän vuoksi, mutta ei vaan. Ihan kiva oli kyllä pitkästä aikaa. Tai siis todella kiva. Ainakin omasta puolesta. Mitä ukkeli. Ei hirveästi lisättävää. Oli oikein hyviä festivaaleja molemmat. Metallivuoria ensimmäistä kertaa ilmeisesti järjestettiin. Kyllä järjestettiin eka kertaa. Kyllä. Oli kiva tehdä siellä niin sanotusti paluu lavoille. Vastaanotto oli oikein erinomainen ja sitten Mikkelissä niin Summerfestin kattaus oli vähän jotain muuta kuin ehkä missä yleensä ollaan totuttu soittelemaan, eli oli Ressu Redfordia ja oli Pehmiä ja muuta äärimmäisen. Hyvihän te menitte tuohon mukaan. Joo, mutta siihen samaan muottiin upposi oikein mainiosti, ei hässäkään, oli tosi kiva. Tää tuntuu olevan tämmönen covid-kesän vakkari, että kaksi keikkaa kesässä, niin pääsee veivaamaan ja sitten vedetään taas matto alta. No miten niin kuin kokonaisvaltaisesti, kun puhutaan, että tavallaan niitä keikkoja tarvii aina, että tulee semmoinen tietynlainen rutiini siihen hommaan. Sitten vedetään kaksi keikkaa kesässä ja sitten vedetään matto alta ja sitten taas menee hetki aikaa ennen kuin soitetaan ne kaksi seuraavaa keikkaa. Niin oliko niinku ruosteinen olo, kun meni lavalle vai ootteko te semmoinen bändi, että te treenaatte muutenkin siis paljon yhdessä, että ei tavallaan niinku edes silleen huomaa, että tulee tollaisia pausseja? No ihan rehellisyyden nimissä meillä on sen verran pakka levällään, eli meillä on kolme kaifaria Mikkelissä, sitten meillä on Tampereella yksi ja Helsingissä on yksi ja Tallinnassa on yksi. Okay. Eli se aiheuttaa jonkin verran haasteita sen treenaamisen suhteen, mutta se on sitten fokusoitu jollekin tietylle viikonlopulle tai viikolle, että sitten kun treenataan, niin treenataan vähän intensiivisemmin. Joo. Ja kyllä meillä silleen se pakka alkaa pysyä aika hyvin läjässä, että ei meidän tarvi enää 4 kertaa viikossa mennä sinne reenikämpälle, vaan se sen verran lähtee jo selkärangasta kuitenkin se touhu, että meillä on sitten yleensä aina semmoinen preppitreeni ennen festivaaliviikonloppua, missä pari päivää mahdollisuuksien mukaan ainakin, niin veivataan sitten sitä keikkasettiä lävitä ja katsotaan, että kaikki on niin kuin valmiina ja homma toimii. Että Niin, teilläkin on niitä kilometrejä kuitenkin jo jonkun verran takanapäin, ettei tavallaan niin kuin ihan aloittelijaportaalla ei enää olla. Vähän liikaakin takanapäin, mutta joo, siis onhan se ihan fakta, että ethän sä niinku koskaan saa semmoista samanlaista tatsia, mitä esimerkiksi tuli tässä, kun kierrettiin Eurooppaa. Ei tietenkään. Kyllä siinä itsekin huomasi sen, että siinä viimeisen 25. keikka-ilta melkein putkee parilla huilipäivällä, niin kyllä se lopussa se bändin livekunto oikeasti alkoi olemaan aika timanttia. Niin, siinä rutiini on niin kova jo siinä vaiheessa. Ehkä siinä niinku pikkasen sitä kiristämisen varaa on ollut, mutta ei. En mä ole itse nähnyt, että se olisi ollut mikään semmoinen niin kuin ongelma ehkä koskaan. Että hyvin niistä on aina selvitty ja hyvällä fiiliksellä. Ja sitten ehkä se on just, että kun niitä keikkoja ei ole niin paljon, niin, sit niin kuin sitä suuremmallakin latingilla sulla on se fiilis laittaa pikkasen niin kuin enemmän, vielä 110% siihen performanssiin itsessään. No, Your Highness, 5. levy. Kyllä. Koetteko te, että tavallaan on jo löytynyt semmoinen teidän oma polkunne, mitä mennään eteenpäin? Kyllä meidän oma polku on ollut selville ja nyt oikeastaan sit kyse on mun mielestä jatkossa enemmänkin siitä, että kuinka paljon me halutaan hämmentää sitä pakkaa. Kyllä. Että jotain uutta halutaan tehdä, jotain uutta myös joudutaan tekemään, koska luonnollisestikin meidän aiemmasta biisimateriaalista vastannut kynä on poistunut kuvioista ja ollaan niin kuin sikäli oltu uuden haasteen edessä, mutta
ollaan niin kuin todella hienosti, kiitos veljille siitä, niin tota, päästy tästä mahdollisesta sudenkuopasta ylite. Ja tota, nyt ollaan tekemässä minun korvaan sitä Blood Red Hourglassia, miltä mä olisin aina halunnut, että Blood Red Hourglass kuulostaa. Oliko siinä joku semmoinen tietty tyylisuunnan muutos, mikä koettiin tälle albumille? Tai mihinkä tavalla haluttiin bändiä viedä? Me haluttiin tietoisesti tehdä iskevämpää, suoraviivaisempaa, entistäkin melodisempaa, tarttuvampaa. Haluttiin lisätä sinne modernimpia elementtejä, pikkasen ottaa eroa siihen perus melodödö-genreen, modernisoida sitä meidän ulosantia. Ja tota, tässä oli todella semmoinen luonnollinen sauma tuoda semmoiset nyanssit siihen meidän musiikkiin mukaan. Ja tota, nyt oltiin sitten siinä tilanteessa, että meillä oli enemmän säveltäjiä kuin meillä on ollut koskaan aikaisemmin levylle. Ja ehkä suurin huolenaihe oli se, että pysyykö se pakka läjässä. Mutta nyt kun sitä lopputuotetta on tässä itse mutustellut kohta vuoden verran, kun on istuttu sen masterin päällä, niin tota, kyllä se niin kuin pystyy hyvällä omalla tunnolla sanoa, että onnistuttiin. Eli teillä on kaikki tavallaan lähestulkoon bändissä mukana siinä, niin kuin kirjoittamisessa jollain lailla? Meillä on kaikki kyllä siinä produktiossa niin kuin ihan alkupisteestä, niin siihen asti, että levy tulee pihalle, niin on enemmän tai vähemmän siinä. Jokaisella on rooli. No miten teillä esimerkiksi jakaantui tämän tulevan albumin suhteen? Että onko siellä niin kuin biisejä melkein joka jampalta? No siellä on biisejä. Itsehän en soita mitään instrumenttia, eli tota, on pysynyt poissa siltä sektorilta ihan suosiolla. Kyllä se laulukin on instrumentti. No olkaa se niin. Jo, mutta tota, ja olen myös sinne jotain sydänjuttuja koodannut 3 sekuntia. Niin. Mutta tota, kyllä siellä on Joselta on biisejä ja siellä on Jonilta biisejä ja siellä on Eerolta biisejä ja ensimmäistä kertaa Lauriltakin on biisejä. Ja tota, mä olen sitten toisen Jarkon kanssa, niin me vastataan enemmänkin tuosta niin kuin sanotuspuolen sisällöstä. Kuten tähänkin asti, että tota sitä pakettia ei ole lähdetty rikkomaan. No onko tuossa Your Highnessissa jonkin näköinen teema levyn ympärillä vai no, puhutaanko niinku irrallisista kappaleista enemmän? Sinänsä irrallisista kappaleista, mutta kyllä niinku jollain tasolla rakkausalueenhan me on aina tehty. Eli tota, mä oon sellainen realisti kaveri ja tykkää kirjoittaa omista elämäkokemuksista ja tota, en ole koskaan hirveästi halunnut lähteä revittelemään niinku. Mikä? Mutta musiikkivideolla lähditte kuitenkin vähän revittelemään. No joo, se oli nyt sitten, riippuu tietysti vähän mistä videosta puhutaan. Mutta tota, tästä viimeisimmästä. Kings and Queensissa, joo, mä hyvä ystävä Miika Saari tuolta studioilta otti sen homman hanskaa ja lähdettiin vähän juonellisempaan storyin. Mutta siis tota, lyrikoista, niin on halunnut pitää ne sen tosi maanläheisenä. Siis sellaisena, että se voi kertoa kenen tahansa elämästä. Et ne on ihan arkipäiväisiä juttuja ja fiiliksiä, mitä sitten suurennellaan tai pienennellään sinne teksteihin, että tota, ei siellä mitään semmoista niinku järkyttävää draamaa ole, mutta toivottavasti ne on sellaisia, mihin kuuntelija pystyy mahdollisimman helposti samaistumaan. Tuleeko useasti keikkojen jälkeen jengi sanoo, että tämä biisi merkkaa mulle vaikka näin? Mä oon aika paljon tatuointeja ruvennut vilkkumaan, missä on tatuoitu biisin nimi. No mäkin taisin nähdä muutaman päivän sitten jossakin jotain sieltä. Et kyllä niin jengi ottaa niistä koppia, mutta ehkä se on kuitenkin sit vähän enemmän semmoisen hardcore-fani-hommaa. Mä en tiedä kuinka paljon meidän keskivertokuuntelija jaksaa perehtyä siihen lyyriseen sisältöön, mutta ei niitä kukaan ole koskaan haukkumaankaan tullut. Mutta eikö teillä aika semmoinen hardcore following jos siellä niin kuin omalla on. Mikkelin alueella. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Mä en ole teitä siellä omalla tontilla koskaan nähnyt keikalla, mutta mitä mä oon ymmärtänyt, niin aika paljonhan te siellä vedätte jengiä teidän omille keikoille. Mikkeli on ollut Mikkeli. Se on tota, sikäli haastava, että alkuaikoina se oli sitä, että siellä oli niin kuin tosi kova ja hyvä meininki, mutta se oli sitä, että kun sitä tehtiin kavereille. Ja nyt sitten tavallaan, kun ympyrät on kuitenkin kääntynyt ja bändillä kuitenkin on pikkasen jo vuosia takana, niin en mä tiedä, onko se enää ehkä se meidän niin kuin pääkenttä, missä touhutaan. Niin, eikä se tietenkään pidäkään olla. Ei tietenkään pidä, mutta et kiva on niin kuin Helsingissä keikkaa tehdä, koska huomaa, että jengiä täällä on ja ne on niin kuin täällä löytänyt meidät ihan oikeasti. Ja totta kai niin kuin ulkomaakortteja, kun nyt on päästy vähän katselemaan ja kartoittelemaan myöskin, niin on hieno huomata, että bändi on myöskin Suomen rajojen ulkopuolella jo jollain tasolla tunnettu nimi. Ja tota, Mikkeli-keikka me on tehty siellä Suomen rundeilla aina siinä, missä mikä tahansa muu kaupunki, että totta kai se sinne kuuluu. Ja nyt sitten Black Boxin suhteen, mikä on tuo meidän oma keikka tuossa lokakuussa, niin sitäkin suuremmalla,
suuremmalla produktiolla ja tatsilla sitten siihen. Mistäs lähti moinen idea? Tämä oli meidän rumpalin idea alun perin. Se on muhinut varmaan useamman vuoden jo, että me voitaisiin yrittää nostaa pikkasen sitä leveliä siinä, mitä me tehdään Mikkelissä, koska se on logistisesti meille helppo. Mm. Ja me on kuitenkin soitettu siellä nyt varmaan viimeiset 5 vuotta Wilhelmissä, mikä on siis mahtava baari sinällä, mitään vikaa sinänsä, mutta haluaisin niin jollain tavalla upgradeata sitä hommaa. Ja tietenkin se on aina loogista, että haluaisi ottaa niitä seuraavia steppejä jollakin lailla. Nyt kun meillä on se Saimaa stadiumi tosiaan siellä, mikä mahdollistaa sitten tämmöiset vähän kookkaammat tapahtumat sisätiloissa, poissa loskasta ja vesisateesta, niin lähdettiin kartoittamaan tämmöistä, että onnistuisiko se. Ja en mä tiedä, mietittiinkö sitä sen enempää, laitettiin onnistumaan. Eli se on ihan kunnianhimoinen niin projekti meille, ja se tulee olemaan niin kuin meille live-produktioltaan ihan heittämällä suuren keikka ja myöskin haastaminen. Ollaan myöskin, toivottavasti ei valehdeltu, mutta luvattu soittaa sieltä koko tuleva albumi läpi. Pikkasen hirvittää, mutta on tässä vielä vähän muutama viikko aikaa reilailla. Mutta kun puhutaan albumisoittamisesta läpi, ja teilläkin on niitä kuitenkin 4 ja plakkarissa 5. tulos, niin mietittekö te paljon, kun te teette sitä levyä, että te myöskin nämä biisit pystytte livenä veivailemaan? Totta kai, on se niinku pakko olla se lähtöarvo. Et niin. En minä ainakaan koskaan haluaisi tehdä mitään sellaista, mitä mä en pysty livenä sitten toteuttamaan. Eli kyllä se. Ja ihan niinku biisin demotusvaiheessa mä mietin hirveän paljon sitä, että miten tämä kohta toimii livenä. Niin se on varmaan semmoinen ajatus, mikä tulee vaan sen kokemuksen myötä. Ehkä se on, mutta se on ollut toisaalta ihan alusta asti, että se on niin aina nähnyt sen lavalta käsin. Mutta ensimmäisellä levyllähän sä et voi tietää, mikä toimii livenä, koska ensimmäinen levyhän sä vaan teet ja meet soittamaan, sitten sä katsot, että no ei tää nyt kyllä lähde ollenkaan. Olette oikeassa. Sitä vieläkään tiedä, mutta arvailla voi. Mutta kyllä siinä oppii niin kuin paremmaksi. Totta kai. Tavallaan niin kuin oppii sen ajatusmaailman, että mikä juttu on hyvä juttu ja mikä juttu ei ole kyllä, hyvä. Kyllä, kyllä. Ja kyllä niin kuin ihan mä itse nyt osallistuin jollain, että se olisi tuohon instrumenttipuolen sähellykseen, niin kuin heitin ideoita sinne paljon ja nekin perustui tosi paljon siihen, että miten mä näen, että mikä on siinä biisissä voisi olla semmoinen asia, mikä toimii siellä livesetissä hemmetin hyvin. Että kyllä se on niin kuin sellainen, että sitä oikeasti miettii tosi paljon. Kun te lähditte nyt tälle levylle modernisoimaan hieman bändiä, niin kuinka paljon se toi tavallaan niin kuin sulle erilaisia ajatuksia laulusovitusta ja kaiken tällaisen osalta? No se toi mulle ajatuksia lähinnä pakon edessä. Eli kun jätkät rupes heittelemään biisejä, niin siellä oli sit sellaisia ratkaisuja, että en minä pysty enää huutamaan sitä levyä lävitse. Eli se on sen verran dynaamista se matsku siellä pohjalla, että sitten multa niin oli tavallaan siihen. Pakko ottaa pakko seuraava ottaa, steppi. Että se ei vaan niin yksinkertaisesti olisi toiminut enää. Ja se on semmoinen elementti, että kyllä mä oon sitä niin kuin aina harkinnut ja halunnut sinne tuoda. Ja mutta onko se semmoinen hyppy tuntemattomaan? Tai onko se jotenkin on se, semmoinen on se niin kuin ollut, askel? Mä oon aina ollut screamer enkä laulaja. Et se, niin. Se on kuitenkin kaksi eri asiaa. Että vaikka hyvin usein niin kuin helvetin hyvä metallivokalisti voi olla helvetin hyvä laulaja. Tai sitten se voi olla jotain ihan muuta. Kyllähän taisi Lamb of Godin Randikin sanoa, että se oli outo steppi alkaa yhtäkkiä laulaa. Randillekin enemmän outo steppi. Niin, Randikin äänen kaikki varmaan tunnistaa ehkä enemmän siitä huutopuolesta kuin siitä laulupuolesta. Mutta ei siinä mitään, se on siellä ja mä oon sitä mieltä niin kuin sydämeni pohjasta, että se kuuluu uuteen PRHG:een, että niitä varmasti tulee sitten jatkossakin siellä käyttämään. Tavallaan nyt se portti on avattu ja se tulee jatkossa olemaan sitten huomattavasti helpompaa. Saa tehdä mitä haluaa. No teillähän julkaistiin myöskin tänään ohjelmasopimus. Julkaistiinko? Vai ei? Taidettiin julkaista. Tänään vissiin. Eikö se tullut tänään pihalle? Varmaan joo. Kyllä, me tehtiin pakon edessä sielläkin muutoksia. Eli Aino siirtynyt sitten bookingista full time managementtiin. Niin se siellä oli taustalla. Että joo. Tavallaan. Ja sitten sen yhteydessä niin meille tarvittiin uusi keikkamyyjä ja tosiaan nyt sitten pöydällä olleista vaihtoehdoista niin Neme Agency ja Rovani vakuutti meille terkkuja vaan sinne, go to work. Mutta siis fokus on tavallaan edelleenkin saada bändiä suuremmaksi täällä Suomessakin ja sen eteen tehdään tavallaan kovasti koko ajan työtä. Totta kai juuri näin, että kyllähän meillä työsarkaa on että joka päivä jostain pomppaa joku kuulija, joka ei ole koskaan aiemmin kuullut bändistä yhtään mitään. Ja sitä kenttää on täällä klaarattavana ja kartoitettavana ihan riittävästi vielä, että eihän sitä koskaan voi pysähtyä.
Ei, ja kyllä niitä faneja aina vaan jostakin putkahtelee ja löytyy, jotka ei ole ikinä kuullut. Se on aika hassua sinänsä, että sitä aina ajattelisi, että tämä on aika pieni maa, että kyllä ne kaikki, jotka on niinku tavallaan alaa tai genreä kuuntelee, niin olisi tavallaan niinku kuullut jo, mutta eihän se niin mene. Näinhän se on. Mutta lopuksi vielä ennen kuin lopetellaan, niin hieman tulevaisuuden näkymiä. Ilmeisesti seuraavaksi, niin kuin tuossa jo aiemmin kerroitte, niin mennään kuvailemaan videoa, niin mistä biisistä kuvaillaan, ja ilmeisesti se kerkee vielä ennen levyn tuloa tulla. Kerkeekö se? Kyllä se varmaan kerkee. Se on levyn avausraita itse asiassa, mitä lähdetään kuvaamaan. Kuka teki? En tiedä, joku tilausbiisi se oli joltain. Tässä nyt on pikkuhiljaa taas uusia biisejä tullut itsellä ainakin alettua säveltää ja vähän niin kuin taas sitä mielialaa yrittänyt sinne suuntaan kääntää, että ollut niin pitkä jotenkin niin semmoinen, että itselläkin esikone syntyi tuossa reilu vuosi sitten, niin sekin on hyvin venynyt aikaa tässä kaikelta musiikkitouhulta ja sun muulta ja päivätyöt siihen päälle, niin se on välillä vähän soveltamista. Joo, sitähän se on. Aamusta iltaa vähän sovelletaan ja sitten taas sovelletaan vähän lisää, mutta joo, musaa nyt on tullut vähän tehtyä taas. Ja varmaan, kyllähän tässä jotain studiohommiakin tässä kenties jossain kohtaa, en tiedä, onko ensi vuosi liian aikaista vielä, mutta toivottavasti ei ole. Niin, kannattaahan se momentumi pitää päällänsä nyt, kyllä, kun on tavallaan taas päässyt sille kirjoitusmoodille, niin miksi sitä lopettaa? Joo, se vaatii aina semmoisen oman... Keikat jatkuu sitten, kun ne jatkuu. Meistä ketään ei voi siihen vaikuttaa, että koska ne täyspäiväisesti lähtee rullaamaan. Kyllä. Toivotaan, että tämä kotimaan nyt saadaan tässä lokakuun aikana auki, että te saatte Black Boxinne vedettyä kunnialla maaliin ja kaikki muukin pääsee tien siellä päälle soittamaan. Siellä on tiivis vetoketju. Sitten vielä se, että ihmisetkin löytävät niille keikoille ja ostavat niitä lippuja. Että tavallaan saadaan tämä niin kuin täysin auki, niin se on aika... Kyllä. Isossa roolissa tässä, että keikkojahan voidaan julkistella vaikka kuinka paljon, mutta jos niissä ei kukaan käy, niin se on vielä aika niin surkea yhtälö, että pitäisi saada ihmiset niin kuin enemmän taas lippukaupoille ja kyllä. Live-musiikkia katsomaan, niin sanotusti. Juurikin näin, ja varmasti jengilläkin on kovaa paloa päästä keikoille, ja kyllä se tuli huomattua tuossa kesällä, että onhan ihmiset innoissaan festareilla, ja sitten pääsee mihinkään pitkästä aikaa. Niin. Kyllä. Niin kuin itsekin. Kyllä sitä patoutunutta intoa on, mutta se on vaan se, että koska tavallaan uskalletaan taas lähteä katsomaan, että tavallaan ei pelätä enää tuota median paisuttelemaa virusta, ainakin jossain määrin median paisuttelemaa virusta. Ja kyllä, että sä tiedä itsekin, että mihin päin tässä nyt pitäisi uskoa. Että niin, kyllä. Yrittää kyllä. Pitää pää kylmänä. Hei, kiitoksia kummallekin ajasta ja kaikkea hyvää tosiaan tuon levyn julkaisuun. Haluatteko lopuksi sanoa vielä jotain viimeisiä sanoja? Viimeiset sanat, kuulosti aika karulta. No, en mä keksi yhtäkkiä. Mulla on paljon asiaa. Mulla on hirveä määrä asiaa. Kuulekaa sinkut, ennakkotilatkaa levyt, siellä on special boxit ja editionit, on Salmiakista lähtien kaikki tarjolla. Ja 29.10. Mikkeli, Saimaa Stadiumi, Blood Red Hour Class, Jorhaines, levyjulkkari, keikka, soitetaan koko albumi. Hankkikaa ne liput, tapahtuma, jota on pakko mainostaa, tuokaa kaverit mukana ja äärimmäisen hyvää syksyä teille kaikille. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos.